Ja näin meillä taas täysin löydy päällä. Erä kaksi. Rata yksi, johon siellä kyllä se. Rata kaksi, meni Kallas. Kolme hammat Tapinoja, C plus. Rata neljä, Palmo, C plus. Rata viisi, Maoria, C plus. Rata kuusi, Mirka Lehtinen, C plus. Rata seitsemän, Ola Siltala, C plus. Rata kahdeksan, Anni Savolainen, C plus. I'm up in ya, Vilma! Ja ensimmäisessä erässä ensimmäisenä perillä seitsemän on ottanut 11 vastiin ja kolmantena Korkeamäki.